No niin, tervepä terve YouTube. Ja tänään meillä on tämmönen peli kun näette sen tuosta. Eli Bike Mayhem. Ja tänään voitais käydä testaamassa tätä. Laitetaan meidän jätkälle vähän parempia kuteita. Ottaisiko tää paita? Joo, laittaa se. Ei, meillä on muita housuja. Houstia. Onks meillä pyöriä? Uusia? On. Renkaita ei ole. Ei se haittaa. No niin, nyt voitais mennä ihan pelaamaan. Aloitetaan vaikka tästä. Odottakaas. No aloitetaan vaikka tosta kentästä. Tästä näin. Elikkä. No niin. Mä oon tämmönen jätkä. Perusjätkä, joo. Tekee temppuja. Pitää siis tehdä temppuja. Siinä oli special fit. Ja niin. Oho. Tää on meidän eka mobiilipeli. Tai kun tää on tää meidän mobiilipelikanava, niin ajattelin, että voitais aloittaa Growtopialla. Ja tää tulee nyt sen jälkeen. Seuraavaksi tulee Clash of Clans. Sitten tulee Dog Simulator. Sitten tulee Cat Simulator. Sitten voitte laittaa kommentteihin, mitäs pelejä te haluatte nähdä, että mä pelaan mobiilipelejä. Se on mahdollista ja sitten mä pelaan näitä mun omia pelejä, mitä mulla on kännykässä. Ja niin. Laitetaan tässä pari special flippiä. Oho. Pää jäi sinne vähän ikävästi. Noin, tehdään tosta tolleen. Tää on siis aika yksinkertainen peli. Mutta joo, tää oli tämmönen. Et se ois moikka.